Me lataa vaan sua pohtiin. Niin, jos täällä on joku tankki, niin sit meillä on... TANKKI! Vihollistankki! Okei. Pysähdy vaan, hän kyllä sun armoriin päin. Juu, niin me ollaan tehty. Se ei lävistänyt meitä. Okei, se on tämän päin käynyt. Ai! Okei, se vitun ihme neljä, miss... Juu. On sen nimi ja vitun, missä se on, niin... Niin se ei tästä savusta nähäkin jotain. Mennään vähän sivuun, mä ajattelin, että se noin. Se on siinä savussa. Se on niin... Okei, okay, I think you got him pretty well. Gun on nyt fucked, mut we good. Oh my god, se elää vieläkin. Oot sä puhuta sitä HL by any chance? Gun on rikki, gun on rikki. Mä jätän vaan pois. Mun gun on vitun. Juu. Niin. Me yritetään karata tästä tilanteesta. Jos sä halaat sitä, mä saatan pystyä ampumaan. True. Okei, tästä tulee tää vitu. This is the moment! Ketään tätä toista ei hajonnut kylkeä nyt. Tää on aika depressed. Me kyllä päästään siihen. Okei! Yeah! Get fucked! Oh my god! Mitä? Ah, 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 ah.